Hello everyone. Today I'm going to read you some poems by a poet called Kirsi Kunnas. And Kirsi Kunnas actually writes poems for children. And the book I'm reading to you today is this one. It's called Tiitiäisen satupuu. This was published in 1956. Yeah. So, let's start. Swim päin, alta pakeen.
satoi noin ja satoi niin, että haitula suin päin maahan putosi. Haitula otti nutun ja sen nappiin ompeli. Ja päätämme nyt jutun, sillä sade taukosi. Voi tätä hoppua. Ei tule loppua.
yksinänsä eli ja piikein piikitteli ja piikkikuoren alla sitten itkeskeli. Video and I will see you next time.